Jos tää video saa 5 liikkeelle, tehdään part 2, missä me saadaan käyttää pelkästään haulikkoa. Tapetaan joku, ei jouduta vaihtamaan niitä luusta. Koska meillä on eksotista se, että jos joku tulee kommon aseen, me joudutaan vaihtamaan ne kommotiksi. Et sä tee semmoista. Miksi? Aivan sama. Jos sitä videolle saa 5 tykkäystä. Tai mitä? Joo, jos tää video saa 10 näyttökertaa, me tehdään pelkästään Suplitrone haaste. Suplitrone. Niin. No niitä mitkä lentää se taikasynkkö Kappa Factoris. Jos haluatte nähdä se, pistäkää liikkeen ja tykätkää videosta ja tehkää kaikki asiat. Tilatkaa kanavakin. Jos mä saan 20 tilaajaa seuraava viikolla tässä lähestöllä, niin mä teen 3 tunnin Fortnite-liven. No.